Sitten Suomen turvapaikkapolitiikkaan. Sitä voitaneen tässä vaiheessa pitää loistavana esimerkkinä onnistuneesta ynseydestä. Turvapaikanhakijan elämä Suomessa on usein puuduttavaa oleilua vastaanottokeskuksissa ilman oikeutta työntekoon tai kunnallisiin palveluihin. Ja huipentumana sitten useinkin kielteinen turvapaikkapäätös. Turvapaikanhakijoiden määrä on muutamassa vuodessa kääntynyt jyrkkään laskuun. Kun asiakkaita ei enää riitä, on Ruukin ja Tampereen vastaanottokeskukset päätetty lopettaa. Miten tähän kuvioon istuu uuden hallituksen lanseeraama työperäinen maahanmuutto, jota ennen kutsuttiin ihan vain siirtolaisuudeksi? Sitä selvittelemme hetken kuluttua studiovieraamme maahanmuuttoministeri Astrid Thorsin kanssa. Mutta sitä ennen käymme lakkautettavissa vastaanottokeskuksissa. Tampereen vastaanottokeskuksen työntekijöiden aamupalaverissa riittää puuhaa. 150 asiakkaalle olisi löydettävä uusi koti, koska työministeriö päätti lakkauttaa keskuksen vuoden loppuun mennessä. Syyksi ilmoitettiin tilojen huono kunto, vaikka kukaan ministeriöstä ei ole paikkaa käynytkään tarkistamassa. Totta on, että asukkaat ovat asuneet homeen keskellä jo jonkin aikaa. Syynä on myös se, että turvapaikanhakijoiden määrä on laskenut radikaalisti. Millaista politiikan tekoa sun mielestä on näiden keskusten lopettaminen? Mä en tiedä, kyllähän se outoa on. Jos ajattelee Tamperetta, niin Tampere on siis varmaan kaikilla mittarilla katsottuna niin erinomainen. Jo logistisesti tämä on aivan valtava hyvä ja täällä on koulutusmahdollisuudet, täällä on työmahdollisuudet. Tässä mielessä niin ainakin asiakkaan näkökulmasta tämä on ihan käsittämätön ratkaisu. Nigerialainen opettaja Georgina Ogeneviroro on ollut keskuksessa reilut 3 kuukautta. Hän odottaa vasta kutsua ulkomaalaisviraston turvapaikkapuhutteluun. Odottajina äidin rinnalla kulkevat myös 2-vuotias Tino ja vasta 2-viikkoinen pienokainen Joshua. How is your normal day here in reception center? With the 2 children now, I can say my life is a bit busy. When I'm down also, when I'm not happy, there's nobody to talk to, my kids are still small. So I just go to the city centers and at times I go for window shopping. Suomessa on tällä hetkellä 13 vastaanottokeskusta. Voikin kysyä, että onko edes järkevää laittaa kaikki tulijat keskuksiin keskenään eikä integroida heitä suomalaiseen yhteiskuntaan. I've been here for a short time. But what I noticed is that most of the people here, the immigrants, they are here because they have a problem or the other back home. Now, they come here sad, and you put a lot of sad people and depressed people together. You're not expecting to reap happiness. Täällä 5 tunnin ajomatkan päässä Tampereelta sijaitsee Ruukin vastaanottokeskus. Tai siis sijaitsee vuoden loppuun asti, jolloin ministeriö salpaa nämäkin ovet kiinni. Syy on harvinaisen selvä. Turvapaikanhakijoiden määrä on lähes puolittunut viime vuodesta. Mutta mennään vielä tapaamaan Kirgisiasta kotoisin olevaa uiguuriperhettä, jolla on myöskin muutto edessään. Вообще мы очень на это надеемся. Мы как приехали, у нас сразу было бы найти работу, чтобы как-то вообще интегрироваться в общество, учить язык, потому что не общаясь, вы очень тяжело выучить язык, очень трудный. А я жду мужа с работы, жду ответ. Скоро будет школа у дочери, начнется. Очень, конечно, хотелось разнообразить день. Я бы с удовольствием пошла работать, я бы с удовольствием, у нас маленький ребенок, мальчик 3 годика, он хочет детский сад, он очень хочет играть с детьми, общаться. Ну, пока вот только в планах. 1,5 vuotta Suomessa olleen perheen isä Rustam työskentelee hitsaajana siikajokelaisessa betoniyrityksessä. Firman omistajan mukaan Rustam oli tullut itse kyselemään töitä. Ja töitähän tässä maassa riittää ainakin tulevaisuudessa, kun suuret ikäluokat loikkaavat eläkkeelle. Onko siis järkevää, että pakolaisuus ja työperäinen maahanmuutto erotetaan toisistaan? Minusta se on täysin väärä ajattelu, että tiedän hyvin paljon tapauksia, niin kuin teilläkin on tämä tapaus, että ammattitaitoista työvoimaa tässä meidänkin porukassa ja varmasti jos hieman kielitaitoa petrattaisiin ja saataisiin hieman alulle tätä rohkeutta ottaa kontaktia erilaisiin ihmisiin, niin kyllä varmasti olisi todella suuri lisä suomalaiselle yhteiskunnalle työvoiman muodossa.
Turvapaikanhakijoiden määrä jäänee tänä vuonna noin 1000. Suomi on päässyt parhaimmillaan hipomaan 4000 hakijan rajaa. Turvapaikka ei myöskään hevillä irtoa, suurin osa saa kielteisen päätöksen. Naapurimme Ruotsi vetää tänä vuonna arviolta noin 40 000 hakijaa. Miksi Suomi ei kelpaa? Voisiko syynä olla Suomen tiukka ulkomaalaislaki? Käsittääkseni siinä on otettu nimenomaan lähtökohtaksi se, että tällainen laiton maahanmuutto pyrittäisiin kitkemään. Eli ykkösajatus on se. Ja samallahan se on sitten karsinut tätä laillistakin maahanmuuttoa niin sanotusti, että kun on pistetty niin tiukat kriteerit, niin se ei enää houkuttele hakemaan juuri ketään tänne Suomeen. Että tavallaan siinä politiikassa on sitten onnistuttu. Kyllä minun mielestä edellisen sisäministerin aikana, Rajamäen aikana, niin tämä on huomattavasti tiukentunut. Totta kai se on koko Euroopan sisällä, mutta että myös Suomessa valtavasti tiukentunut tämä politiikka. Ja kyllä tähän terrorismin vastaiseen kamppailuun nyt liittyy vaan tämmöinen niin kuin tiukentunut linja ja jos se on niin kuin viranomaisilla, päättävillä viranomaisilla tämä tiukentunut linja, niin hehän viestittää myös sitten ja luovat sitä asenneilmastoa koko yhteiskuntaan. Turdievin perhe siirtyy Ruukiin viime vuonna lopetetusta Tampereen Peltolammin vastaanottokeskuksesta. Nyt perhe on saanut kielteisen päätöksen turvapaikkahakemukseensa. Perheen isän työn ja 8-luokkalaisen Karinan koulun takia toive jäädä Suomeen on kova. Наверное, вы нам можете дать шанс, во-первых, шанс нам дать, что мы можем принести пользу вашему обществу. Я так думаю, что если так получилось, что мы стали не нужны своей стране, то мы хотим, чтобы нам дали здесь шанс, чтобы показать, что мы можем приносить пользу обществу, и мы, и наши дети. Maahanmuuttopoliittiset asiat siirtyvät vuodenvaihteessa sisäasiainministeriöön. Koko putiikin pomona toimii tuore maahanmuuttoministeri Astrid Thors. Ministerin mukaan maahanmuuton esteitä on purettava ja kotouttamista lisättävä. Mutta kaasutellaanpa vielä takaisin Tampereelle auttamaan Georginaa pakkaamisessa. Ennen pakkaamista selvitetään kuitenkin yksi oleellinen homma. You are moving very soon. Do you know the city's name? Kotka. And do you see where it is here in the Finnish map? It's quite difficult, but let me try. Okay, I can show. It's here. Oh. So Tampere is here, and then you have to drive here. No wonder you talked about the sea or something. Yeah. Yeah. So what do you think? Maybe it would be a nice environment or something, since it's by the side and you have the sea. Maybe another quiet, cool place. Yeah. Bye, Georgina. Bye-bye.